Aloitin 6-vuotiaana jo ammunnan. Isä ja äiti harrasti hirviammuntaa ja siitä se tavallaan lähti sitten, että isoveli halusi kokeilla ja sitten mäkin niinku menin siihen mukaan. En kyllä siis paljon muista enää, että kai se hauskaa oli, jos mä vieläkin ammun. Vähän pistooliakin kokeilin silloin alussa. Ja jotain vähän liikkua maaliikin on tullut ammuttua, mutta kyllä se niinku jotenkin oli koko ajan selvää, että se on niinku kivääri. Rauhallisuus. Ja sit mulla on aika hyvä niinku motivointi ja niinku hyvä työnteon taso tavallaan, että et en pelkää niinku tehdä, reenata ja tehdä töitä. Opiskelijoiden M-pronssia, mitä mä sain tässä nyt keväällä. Se kai on se niinku isoin saavutus ja se, mitä mä niinku muistan parhaiten tällä hetkellä. Kyllähän se hieno tuntui, että ei se niinku kisa mennyt muuten niinku omasta mielestä niinku piti, mutta silti se oli niinku sit hyvä tunne, kun sai silti sen mitalin. Et kyllä se varmaan olisi ollut vielä hienompi tunne, jos olisi niinku mennyt kaikki niin kuin olisi halunnut, mutta niin kuin se kyllä silti se tunne oli niin kuin hyvä. Varmaan vähän kaikkea, että korvien väli saada vähän parempaan kuosiin vielä, niin kuin, että kestää tilanteet. Ja kyllä siinä on niin kuin tuloksellisestikin, niin kaikissa on vähän parannettavaa. Että en mä oo mikään valmis paketti vielä mitenkään. Tällä hetkellä niin tykkään oikeastaan, vaikka ilmakivääri ei oo koskaan ollut ihan se mun juttu, mutta tällä hetkellä mä tykkään niinku eniten ehkä reenassa sitä, kun mä oon saanut vähän niinku juonen päästä kiinni siinä, niin se on ehkä. Sitten mä tykkään kyllä niinku myöskin muuten sillä just oheisharjoittelusta, että haastaa vähän itteensä siinäkin. Yhteensä noin 20 tuntia viikossa, niin kuin oheisharjoittelu ja lajiharjoittelu. Teen vähän sitä sun tätä oikeastaan, että suunnistusta teen vähän sen. Kaikki on vähän tippunut pois pikkuhiljaa ammunnan takia, mutta sitten mä kyllä teen kaikenlaista urheilua, että pallopelejä pelaan, käy salilla. Kyllä MM:t nyt syksyllä, että se on niinku se päätavoite tälle kaudelle, että siihen nyt tähdätään. Kuulostaa siltä, että se on mahdollista, mutta pitää vielä tehdä paljon töitä siihen eteen. Pitää kyllä tasoa nostaa vielä, että se on niinku ihan selvä. Näkee aina välillä, että oikeasti niin kuin tapahtuu edistystä ja se niin kuin on palkitsevaa jotenkin. Ja sitten tämä meidän niin kuin yhteisö tavallaan, että meillä on hyvä porukka ja hauska porukka, että ei ole niin kuin, että siinä tekee sen reenaamisen vähän helpommaksi silloinkin, kun ottaa vähän vastaan. Ei oikein niin kuin pysty pistämään niinku ihan selvää syytä siihen, että se on niinku elämäntapa jo oikeastaan.